Hetkellä IFK:lla koko ajan miehet liikkuvat sillä tavoin, että kiekko seuraa perässä, mutta hyvä tekeminen on vierailla, kun nyt tulee S-puolestaan Jussi Makkonen, ja Makkonen tällä takakulmaan. Tässä karku teille, sinne syöttö tuleekin, selostaan Makkonen läpi, Makkonen ja luittaa upeasti ratkaisun, Jussi Makkonen ratkaisee Ässille upealla tavalla. Puolestaan S-pelaajista irti. Alivoimalla yksin läpi ja veivaa komean maalin. Se on Jussi Makkonen. Kahdella kahta vastaan toisen päätyyn. Ben Blad ottaa takaviistosta Jussi Makkosen. Yksi on tehty ja nyt on kaksi. Matuskin poikittain kärki. Ja nyt kärjellä on itsellä vetopaikka. Ja onko siellä nyt? Onko se nyt Jussi Makkonen, joka lyö tyylipuhtaan kypärätempun tähän toiseen erään? Kyllä se vain siltä näyttää.